Skoleski tarjoaa siihen keskelle loistava paikka, tulee, mutta ei uppoa. Ei uppoa ensimmäinen vieraiden maalintekopaikka. Okei, aloitusvoitto ja näihin ylivoimakäyntiin. Aaltonen. Hyvä lätty, siinä on Haalin paikka, loistava paikka avautuu, mutta sen verran hidas syöttö tulee, että Haalainen laukaukseen kerkeää Aleks Mäkelä tielle. Kovinen nostaa kiekon syvään, Vuoksiala kiekko hakemaan, Vuoksiala menettää kiekon vaarallisesti siitä. Kiekkohokin haltuun, siinä on maalipaikka, Mykkänen nostaa ja Mykkänen nostaa kiekon maalin kattoon. 4.20 avauserää pelaamatta ja Joel Mykkänen täräyttää 1-0. Tässä Hokki pistää paineen syvään, sitten Mäkelä on pitkin pituutta, yrittää siinä peittää kenttää, mutta ei saa sitten yläkulmaa peitettyä enää tuosta asennosta. Räpylä heiluu, mutta sillä ei tuota yritystä pysäytetä. Pystyy kävelemään sisään, ei pysty kuitenkaan laukaisemaan. Henriksson, Parviainen, Parviaisella löysää tilaa, hän lähtee laukamaan, kiekko valuu sinne maaliviivalle, ei mene kuitenkaan sisään. Se on todella lähellä maalia, mutta ei uppoa. Aaltonen tulee sinne hakkaamaan kakkoskiekko sisään, mutta Mäkelä saa jotenkuten pidettyä vielä tolpan kiinni siinä ja lopulta maali irtoaa paikaltaan. Tuossa näkyy kiekko valuu sieltä Mäkelän alta ja sitten siinä on Aaltonen, siinä on Säkkinen kahdestaan kiekon alle aika voimakkaasti ja kiekko nousee vain yläilmoihin ja Parviainen ja maali eteen ja siinä on 2-0. Jiri Parviainen, show on käynnissä. Hän tarjoaa Juuso Aaltonen, ohjaa kiekon verkkoon. Tästä näkyy siinä Parviainen katselee, tekee työtä pitkään, tarkkaan, miettii, pohtii. Jälleen hyökkäysaluetta kohti. Palo saa kiekon laitaan sieltä. Laitaan takaisin maalin kulmille, mutta kiekko vain Myllyho. 2-1 olisi Hokilla, Säkkinen on mukana, Myllyho. Antaa siihen Säkkiselle, Säkkinen yrittää uudelleen, pääsee paikkaan, mutta ei mene sisään. Vähän polttaa liikaa Aaltosella. Aaltonen vääntää hyvin, voittaa kiekon joukkueelleen selänne. Lätyttää loistavaa haku, mutta pomppaa Haalin mailan yli. Sitten tullaan toiseen päätyyn. Siinä on pallon paikka ja kiekko verkossa. Käytännössä ensimmäinen maalipaikka tähän erään Fopsilta ja sen Tomi Palo hyödyntää. 2-1 maali, kaventaa tilannetta. Kyllä siinä parikin paikkaa, tästä sitten tullaan alueelle. Zahradnik, Palo, kiekko jäitä pitkin ja kiekko valuu. Tuomitus päätyy näin, Saarinen siellä ensimmäisenä. Pellikka. Tämä nelosketju on kyllä energinen ketju, mutta nyt tulee paha kiekko mennessä. Risto Saarinen karkaa läpi. Saarinen! Kiekko ylärimaan! Tässä tämä Saarisen yritys käyttää siinä. Se on niin ristikossa kuin vain voi olla. Siinä olisi ehkä voinut pelata kiekolla pidemmänkin hyökkäyksen. Fagerström heittää maalille. Vaarallinen ohjuri ja kiekko on maalissa! Zahradnik pääsee tuikkaamaan Juuso Fagerströmin ohjurin sisään. Ja tilanne on tasan. Kiekko heitu selänteelle, selänne lähtee vääntämään jokirinnettä vastaan, kiertää maalin. Heittää siihen ja sitten Säkkisen yritys on kuitenkin, se on heikko. Siinä on sitten selänteellä paikka, selänne yrittää, ei pääse, ei mene sisään. Ja sitten on paikka, siinä on Ylisuutala! Santeri Ylisuutala, ensimmäinen maali Mestiksessä ja mihin paikkaan? Yli 100 peliä Mestistä takana ja Santeri Ylisuutala niittaa Hokin johtoon täällä Karsitasarjassa. Nopea kääntö. Paikkoja niitä on ollut paljon enempääkin. Nyt on Komulaisella paikka. Tuomas Komulainen nostaa ja Rystylä kiekko maalin kattoon.
Kuhmon professori on rauhallinen, kun se paikka tulee. Kääntää rystylle ja kääntää kiekon maalin kattoon. Hokinillan neljäs maali on tosiasia tässä vielä. Paha kiekko menys keskialueella. Sen Komulainen lukee eilisestä lehdestä. Katkaisee, kääntää ja nopeasti käy nostamassa kiekon maalin kattoon. Skoleski, Vilppola. Ojaloisi maalin edessä. Vilppola pelaa viivaan. Lahtinen moukaroi sieltä. Melkoinen lämäri lähtee ja kiekko pomppii maaliin. Justus Ojala, hänen karsintasarjan ensimmäinen maali runkosarjassa. Hänelle 3 osumaa. Ja nyt kaventaa tämän pelin. Havaji kiekko, se on käynyt maali juhliksi tässä 3. erässä. Siinä maalin edusväännössä Ojala pystyy sen jotenkin sutimaan tuon kiekon verkkoon. Pomppii ja sitten rupelina Fagerström. Sekunnit kuluvat tästä jäystä ja Pasonen on aitiossa takaisin nää askissa. Fagerström. Mikkola taklaa häntä, kiekko irtoaa. Voin irtoa Mikkolan maajalla. Näin on kiekko Komulaiselle. Komulainen lähtee purkamaan. Komulainen sujaa ottaa kiekko. Oi, tolppaan menee ja siitä ohi. 29 sekuntia jäi jäljellä. Tuomas Komulaisen yritys. Sitten laitaan. Se rullaa Skoleskille. Skoleski Jokirinne. Aukko maalin ohi. Kiekko päädystä kohti Jokista. Jokinen lähtee sitomaan kiekkoa laitaan. Ei saa sitä kuitenkaan pysäytettyä sinne. Sitten on Myllyhö purkamassa. Myllyhö purkaa, mutta pistää kiekon maalin ohi. 2 sekuntia aikaa. Fagerström, siitä on sitten Pasoselle haetaan vetopaikkaa. Leftin miehet ovat siinä vieressä. Fagerström vastaa Komulainen. Komulaisen alusvoitto ja tämä ottelu päättyy tähän. Hokille 2-0. Tämä sarja 4-3 tänään loppulukemat. Hokki voittaa 4-3. On putoamiskarsintasarjassa 2-0 otteluvoittoin edellä.